Siinä on tikan takopuu. Ollaan Hankisilla. Kettua mennäs vähän pillittää tonne. Morjesta vaan. Katso, jos kettu tulis. Vähän pillitetä. Ollaan hiljaa. On vaan niin kauhean liukasta. Eikö piikkejä mukaan? Mun tuulilla se kävelee vasta. Mulla on tikka mukana. Eiks tikka kuuluukin metsään? Kyllä, kyllä. Katsotaan. Millai tää Hankinen pitää? Hienosti. Hienostihan se kuuluisat viimeiset sanat. Arvakkaa, kuka otti hanskat mukaan. En minä ainakaan. Kaikki kämmekkäät jäi jonnekin vissiin. Ne ei ole taskuiskaan. Siinä on, ette varmaan näe, mutta Jänö Jussi mennyt. Paska. Ja ette näe vai? Tässä tää paska-asiantuntija. Väärä laji. Väärä laji nyt. Siinäkin on pupu vetänyt oikein ralliin. Thank you.
Siinä on peura tai kauris. Käynyt vähän sarviensa hinkkaamassa. Olis nyt tiputtanut sarvensa tohon. Olisin saanut hienon koristien. Kyllä. Täällä ei ole luuta. Oho, siinä on tikka oikein urakalla pannu menemään. Täältä pian rävähtää joku täältä metsän siimeksestä. Ei täällä lunta ensinkään. Täällä mä joskus nukuin riippumatossa. Vallan mainio paikka. Viimeinen erämaa saareke. Keskellä korte. Katsotaan nyt kuin hyvä pillityspaikka. No toski olisi kyllä tossa mäjen päällä. Tää puoli voi olla parempi. Ei voi tietää, jos ei kerran voi sietää. Kyllä täällä joku peto asuu. Niin oli lompsistellut. Tässä olisikin semmonen IT-patteri, että harmi vaan, että on niin liukas alusta. Tässä saisi kiven päältä säihäytettä. Katsotaan vähän täältä. Oi! Piikkikengät sais. Jaha. Tässä on tonne päin paras sektori. Oikein reksta. Joo. Katsotaan täällä. Nyt ollaan liukka. Tämän puskan juurelle. Ison kuusen juurelle, kun pääsin. Täältä voisi ihmetellä. Kyllä. Näin me tehtiin.
Se oli semmonen hankisten kettureisu. Olisi varmaan tunnin piipitin eikä mitään tullut. Se on vaikea tapaus täällä, kun ei täällä olla kuin yksi kettu täällä maisemissa. Mä luulen, että se on morot näiltä lakeuksilta, jos ei. Nyt ihan mitään radikaalia tapahdu vielä tuossa loppumatkalla. Niin kuin yleensä. Rengaspuhki tai jotain muuta vastaavaa. Tai kettu hyppää tuohon heti. Se on moro. Nähdään muissa seikkailuissa. Tikka kiittää seurasta. Ja oikein se oikein pääosiin päässyt tänään. Tänäänkään.